Tervetuloa tähän videoon, Savaltsym täällä. Ja tänään me pelataan Apex Legendsia Stepan kanssa. Ja Finman, se mikkikunta. Me tiedetään. No, olisiko? No niin, toimiihan se mikki. William sanoi, että ei kuulosta hyvältä videolta. Joo, no William ei kuulosta hyvältä ihmiseltä. Kuulitte ton Williamin ultimaatteen heitti. William sanoi, että oli tuff. Nyt se on nyt. Sano Williamille, että mä tiedän, että mä oon tuff. Valtteri, voit sä sit kun videossa sen sulle sanoa Joo vaan. Tiedät, se on vähän paha sana. Mä en pysty siedettämään. Niin kun meillä on tässä tiimissä yksi tyyppi, jolla on mä sensuroin nää kaikki, tää tulee kuulostaa hauskalta. Mulla tämmönen algeliippu, tää on tossa mihinkään. Mä oon päällä. Tää ampuu tälleen, ootan. Joo. Vanokaa tiimi. Knokki yhtään. Tuossa on vastustaja. Joo, meikä hoitaa kaiken. No niin, totta kai sit mä sain olla. Mä en tarttanut kumpaakaan noista shotgun-bolteista. Ai. Rauhoitu, Mastiff on ihan kusinen. Niin nyt se on tällä hahmolla oikeesti hyvä. Äijä, se hahmo ei vaikuta siihen kuinka paljon se ase tekee lämää. No tää on haulikko-ekspertti. Se ei oo haulikko-ekspertti, lil bro. Se ei vaikuta sun skilliin sillä aseella. Mennään fightaa. Joo, 15. Crack yhtään. Ykkönen ja ykkönen. Knokki. 40 johonkin, crackki. Hittasen kaikki vähän sen. Yks mullana. Crackki. Crackki yhtään. Eiku ei ollu. Nyt on crackki. Oho, oikeestikaan. Vreetti kyllä hittaa näitä pointteja ja kävi. Toista respawn näyttiin varkaan. Jump tower. Joo, et selkeästikään, mut varo siinä on tyyppejä, jos respawnit siinä. Stepa toi portaali ei tee sulle mitään, se ei suojaa sua. Se nopeuttaa. Mut se ei suojaa. Plus se hidastaa sua hetken sen aikaa kun sä aloitat sen. Noniin. Tulee porukkaan. Oho, toi meni vähän pitkäksi ehkä. Eiku ei mennyt. Toi hittas niin hyvin. Crackki yhtään niistä. Oh no, takapäin. Joo. Takapäin kokonainen tiimi, juokse, sä et voi voittaa tätä. Sä voit voittaa tän. Mennään tubiini. Eiköhän me mennä sinne sitten Elma. Oh ja Elma crashas. Näin me mennään kahdestaan. Tässä tämmönen kiva mä löysin kultaisen hemollakin, damn. Drop inventory. Tyskeis. Ei, älä. Drop inventory. Hei, et sä vissiin pöllinyt mun tähtäintä. Nää vakittu snipaamaan ihmisiä. Ahaa, mä en oo kuollut. Nyt meillä on parhaat multikeis vastusteja, koska mä oon niin hyvä. Joo, sitäpä sä et oo kyllä niin hyvä. Lukat nervy, hei mennään hakee kilpakkari. Mennäänkö sun muut siis? Joo, enköhän mä ota tästä sen punaisen shieldin. Et kiftaa nää. Oh, jee! Eikö hetkinen? Jees! Toi just minun. Onks tää Mastiff sotunut? No niin, nyt ei voida hävitä. Ei voida hävitä. Otit sä se? Kuka? Ihan niinku tässä ois just äsken ollut. Moi Finman. Et sun parkour-skillit. Siis mitä sä Elma etit? Mitä sä etit Elma? Sitä on Mastiffia jonka. Oliko siinä Mastiffia? Vitsi mä oisin halunnut sen. Vitsi mä oisin oikeesti halunnut sen. Oispa siinä ollut Mastiffia. Mis vihu? On kyllä harmittaa, että mä en saanut sit Mastiffia. Mä oisin kyllä rehellisesti varmaan omistanut sen Mastiffia, jos mä oisin ottanut sen. Niinku rehellisesti mä oisin vihu? Miksi vihu on niin vitu? Mennään takas Tullbiiniin tappamaan ne kaikki Joo. Ei, lähellä Aleassa vastustaja, Joo, mennään. Mäkin vähän. Joo, mä hittasin ehkä Stepaa. Crackki siihen, joo sai hökkönen, hyvä. Minkää? Mä hiilaan dämääs. Ja Stepakin hiilaa, Elma kato hiilitilannetta broili. Onks tää baser?
Brady on ihan yksi apena. Menkää nyt johonkin suojaan, missä mulla on revateet. Okei, en voi. Tulee. Joka suunnassa. Fuck, eihän tässä voi tehdä mitään. Ai. Toinen squad. Se on. Almost. Joo. Mä kyllä selviin. Ei hätä. BFB, vastin hävitään aika, niin vastaan kyllä kuollut. Ei. Mä menin siihen kyykys, mä en tiedä miksi mä en niinku slidannut tai niinku silleen dashannut pidemmällä. Äijä, tää on ihan pikkusen myöhässä ehkä. Ihan mun vieressä. Shit. Mä noppan tuolla. He's right behind me, isn't he? Joo, mä sun tätä Elmo taitaa kuolla. Miten Elmo? Okei, joo, mä oon Elmo, miten menee. Ja by the way, sä niinku otit damagea jostain, mut sit sä niinku et kuollut, mä en tiedä miten. Ja nyt, okei. Tossa vieressä on. Oh no! Oi vitsi! Mistä suunnasta? Oh no, tuolta päin. Oh. Mitä mä en osaa? Miten toi ei osu? Häh? Ei vitsi, takapäin. Vitsi, tässä ei saa kyllä mitään tehtyä. Tossa. Fuck. Tää on ehkä vähän liikaa. No sun että toi on ehkä pikku joukko. Jos mahdollisesti. Joo, tota ei kyllä voi sanoa joo. Inhoatko sä mehua? Mut voit silti sanoa englanniksi, että minä inhaan mehua. I hate Jews. Miksi sä nyt juuta? Se on ihan ykkönen, okei hyvä. Tää oli tolleen. Sun perässä! Oh! Ash on ihan ykkönen. Mä vedän... Takaa. Ihan ykkönen. Yksi ihan ykkönen. Hyvä. Toisella ovella. Se vitsin Mirage on crackki. Hyvä, finaus vai oliko? Joo. Tossa. Se on crackki. Kuolis pois! Ihan oikeesti, se on ihan ykkönen. Mun pitää vetää täältä snipulla. Ai vitsi, mä ykkönen. Oh! Hyvä. Mirage yksi palkkisheldia pois. Slingling. Mä kyykys. Tulee perässä takana. No niin hyvä. Miten sä oot saanut jokin ikisen näistä tapoista? Ihan oikeesti. Mä oon tehnyt 500 damagea 0 tappaa. Oh mä tipuin. Varo mä tipuin. Ei. Joo ihan ykkönen. What the sigma? Mitä mä saan knokin tästä? Eiku jää. Mikä se tyyppi oli? Siis se oli... Siis toinen oli Watson, toi mikä eka kuoli vissiin. Ja tää oli siis toi Revenantti. Eikö sillä oo se armori juttu? Joo, Havokki on ehkä koko pelin huonoimmista aseista sen jälkeen kun ne poisti sen turbochargerin. No, toi tekee ihan sikana damagea, mut se spin-up time on ihan liikaa. Se on ehkä pelin niinku nerfatuin ase. Ja muuten kerpakkake ois tossa. Sitten ehkä sen. Ja. Oi, ja mä muuten otan ton. Onko sulla jo? Eiku jää sulle jo. Okei, nää on vähän sellaisia aseita, että näillä voi onnistua, mutta näillä voi myös flobata ihan kunnolla. Mä koitan olla nyt flobaamatta. Mä jätän tän katolle tän Hemlockin. Mä käyn hakemaan tän Kraberin täältä. Ja nyt mulla on toi Hemlockki tuolla katolla ja toi Kraberi on täällä mun kädessä. Tässä muuten tulee vissiin sellainen, joo tos. Mä ammun sen heti. Knokki! Se revää vaan. Joo. Jee. Hohoho. Easy clap. Me ollaan parhaita. Legit. Hei, katsotaan. Cheese. Samalla tän alueen. Noniin. Tääkin jotain.
Jep, tuli. Naps. Nyt tiedetään mistä ne vihuttaa. Sitä paino kysyä, että missä vihu. Tuolla vihu. Näkee. 60. Oho, se liikkuu. Ihmeellistä. Tää teleporttaa tähän rakennukseen. Tuolla on ainakin vielä. Aukaisemassa ehkä puoliksi. Tos. Joo, hieno salopusku. Joo, se on ykkönen. Naps. Tästä tultiin sieltä just. Kryberi. Joo, niin. Tiedän, että siellä on Joo, mä en tiedä miten, mutta tän luodit oikeesti menee ihan sikahitaasti. Kräkki. Vedäpä se batterista. Okei, vitsetä oikeesti. Kräkki. Mutta ne nyt keskittyy meihin, joten toivotaan, että se kolmas juhla keskittyy noihin. Okei, niitä pusketaan 2 tuonnesta. Ja mua just ampu 2 eri tiimeä. Kummalla puolella? Ihan sikana damagea molempia. On. Käytännössä crackki siellä. Oh, hyvä. Kaksi putkeen by the way. Tulisiko kolmas? Okei, ihan oikeesti mä en saa breikkiä tässä.